Herra Jeesus, sinä kasvatat meitä ja kutsut aina ylittämään semmoisia raja-aitoja meidän elämässä, mitkä saattaa tuntua meille vierailta. Me halutaan kiittää sinua siitä, että koskaan sinä et tee meille väkivaltaa. Mutta sitä meidän pitää pyytää, että antaisit meille voimaa ja rohkeutta mennä välillä myös niille epämukavuusalueille, mitkä saa meidät kasvamaan, mitkä ei välttämättä tunnu omilta, mutta jotka kuitenkin lopulta on meidän parhaaksi. Näytä meille tie, näytä ainakin seuraava askel, niin että me elämässämme rohkeasti kuljettaisiin sinun kanssa ja seurattaisiin sinua silloin, kun nähdään, minne sinä menet. Tai vaikka ei nähtäisikään, niin luotettaisiin siihen, että mihin tahansa sinä meitä kutsut, niin sinä kuljet meidän kanssa. Jos tuntuu, että meillä ei ole mitään erityistä määränpäätä, niin anna rohkeus olla siinä, missä ollaan. Anna levollisuus. Auta meitä seuraamaan niitä Raamatun ihmisten esimerkkejä, josta tänäänkin luetaan. Anna Pyhä Henkesi avata meille sanasi ja anna meille ymmärrys niin, että meidän oppimat asiat vois pikkuhiljaa myös näkyä meidän elämässä. Amen. Tänään luetaan hyvin pitkä pätkä. Itse asiassa jo pelkästään sen takia, että siinä on toisaalta sama asia kirjoittu 2 kertaan. Me tutustutaan, mitä tapahtuu Pietarin ja Korneliuksen tapauksessa. Ja sitten, kun me luetaan se itse kertomus, niin sen lisäksi me luetaan uudelleen Pietarin tekemä selonteko asiasta, mikä toistaa tiivistettynä sen, mitä ensin tapahtui. Tässä on hyvin suuri rajapyykki. Ei pelkästään apostolien teossa, vaan ihan koko kristillisen kirkon historiassa. Nyt on ikään kuin ensimmäinen aluevaltaus, että me pakanat, eli ei-juutalaiset, kuullaan evankeliumia. Ja että noi alkukirkon ihmiset, niille lopullisesti kirkastuu se asia, mistä on puhuttu Raamatussa jo oikein vanhan testamentin ennustuksissa ja Jeesuksen sanoissa. Mutta joka on ollut sen verran vaikea asia, että se on semmoinen raja, jonka yli ei ole osattu astua. On pitää särkeä vuosituhantisia perinteitä tai yli 1000 vuoden perinnettä, että kuinka juutalaiset voivat tehdä jotain tällaista, mikä sitten koituu meille pakanoille iloksi ja riemuksi. Eli pitkät tekstimäärät on, mutta mulla ei ole sitten, se on semmoista kerronnallista tekstiä sillä tavoin, että meidän ei tarvitse purkaa joka ainoa jaetta hyvin tarkasti. Kyllä tästä asiaa saisi enemmänkin, mutta tuntuisi tyhmältä niin kuin lopettaa tähän kesän jälkeen sitten jatkaa samasta aiheesta uudelleen kerraten. Toisaalta silloin se kertaus juuri tarpeen olisikin. Näin, mutta ennen kuin luetaan, mennään aina silleen pieni pätkä kerrallaan. Ja katsotaan, mitä siinä on sanottu, mutta niin ennen kuin luetaan, niin katsotaan ensin tapahtumapaikat, nyt kun viime kerralla näitä karttoja meille oli löytä. Elikkä Kesarea on nyt se ykköstapahtumapaikka, löytyy tuolta. Se on tässä Palestiinan alueella, Israelin alueella, roomalaisten hallinnon keskuspaikka. Aina vähän väliä siellä, milloin Herodes ja milloin Pilatus ja muut niin käy Kesareassa. Sen takia, että se on se ykköspaikka. Varuskuntakaupunki. Ja me viime kerralla päädyttiin siihen, että kun Pietari oli semmoisella niin sanotulla piispan tarkastusmatkalla vähän katselemassa, että mitä seurakunnille kuuluu, niin hän oli Lyddassa ja Joppessa. Ja nyt hän oli jäänyt sinne Joppeen nahkuri Simonin taloon ja Kesareassa oli taas hurskas sadanpäämies Kornelius ja tällä välillä tämän päivän tapahtumat liikkuu. Välimatka noille kaupunkien välillä on noin 50 kilometriä ja se
ei taitu välttämättä ilman yöpymistä. Kai sitä voisi ihan aikaisen aamusta lähteä ja vetää semmoilla maratonvauhdilla, niin nopeastihan siinä menisi. Mutta semmoinen normaali matkavauhti on sitä, että ilmeisesti on saatettu joutua yöpymäänkin sillä välillä. Mutta tämmöisessä ympäristössä liikutaan. Kesareassa oli Cornelius-niminen mies, joka palveli sadanpäällikkönä niin sanotussa italialaisessa kohortissa. Hän oli hurskas ja Jumalaa pelkäävä, niin kuin koko hänen perhekuntansakin. Hän antoi runsaasti almuja juutalaisille ja rukoili alati Jumalaa. Kerran hän iltapäivällä 9 tunnin vaiheilla näki näyssä selvästi Jumalan enkelin, joka tuli hänen luokseen ja sanoi, Cornelius. Cornelius tuijotti peloissaan enkeliä ja kysyi, mitä tahdot, Herra? Enkeli vastasi, rukouksesi ja almusi ovat uhrina nousseet Jumalan eteen, ja hän on muistanut sinut. Lähetän nyt miehiä Joppeen noutamaan tänne Simon, jota kutsutaan myös Pietariksi. Hän asuu Simon-nimisen nahkurin luona, jonka talo on meren rannalla. Kun enkeli tämän puhuttuaan oli mennyt pois, Cornelius kutsui luokseen 2 palvelijaansa sekä 1 läheteistään, hurskaan sotilaan. Hän kertoi heille kaiken ja lähetti heidät Joppeen. Tässä mainitaan, otetaan muutama tekninen asia, eivät edellytä, näiden tietäminen ei edellytä sitä, että me ymmärrettäisiin Raamattua, mutta ne on asioita, jotka vähän taustottaa. Kohortti on roomalainen sotilasyksikkö. Nykyisissä, ainakin semmoisessa suomalaisessa armeijossa, niin taitaa olla aika maailmanlaistakin, voitaisiin verrata pataljoonaan. Kohortti on noin 1000 miehen suuruinen joukko. Ja sitten tuossa ei mainittu sanaa sentuuria, mutta mainittiin sadanpäällikkö, mikä kertoo sitten, että se 100 miehen kokoinen joukko. Roomalaisilla oli tämmöinen 10-järjestelmä, te olette roomalaisia numeroita opiskelleet joskus. Niin 10-järjestelmä niin, että kohortissa oli 10 noita senturiaa. Ja jokaista tämmöistä 100 miehen joukkoa johti 100 päämies. Suomalaisessa armeijassa sanottaisiin komppanian päälliköksi. Missä olisi noin suomalaisessakin komppaniassa, se on vähän auki 100 miestä taitaa olla se koko. Näitä 100 päämiehiä esiintyy Uuden testamentin sivulla 4 kertaa, ja 2 kertaa he ovat oikein hurskauden perikuvia. Toinen on tämä Cornelius ja toinen on semmoinen 100 päällikkö, joka tullaan tulla mainitsemaan, ei nimeltä, kun häntä ei Raamatussakaan mainita nimeltä, mutta ne oli semmoisia aika luottokavereita, semmoisia, että ne ei ollut ihan niitä aivan tavallisia taistelijoita, mutta ei nyt niitä ykköskenraaleitakaan. Ne oli siellä semmoista alipäällystyä ja ne oli semmoisia oikein niin kuin luotettavaksi havaittuja kavereita, jotka pysty toimimaan käytännön tilanteessa ja pystyvät johtamaan sitten joukkoja. Ja tämä italialainen kohortti, niin se tarkoittaa Italiasta tulleita, ja tuohon Raamatun aikaan tuo Italia ei välttämättä tarkoittanut sitä koko saapasvaltiota, vaan sitten puhuttiin niin kuin sitä Rooman lähiympäristössä olevasta alueista. Niin semmoisia valiosotilaita, ehkä jopa tämmöisiä toimineet oikein keisarin henkivartiokaartissakin, mutta Rooman kansalaisoikeudet saaneilla Italian kansalaisilla tai heistä kootuilla joukoilla, niin se oli semmoinen italialainen kohortti. En tiedä, mikä se tarkalleen ottaa se funktio, että miksi sellainen pitää Kesareassa olla, mutta sitten kun sieltä tulee niitä vähän arvokkaampia poliitikkoja Rooman valtiosta, niin ne kai silloin tulee Kesareaan ensimmäiseksi, ja sitten sillä on hyvä olla myös tämmöinen ykkösnyrkki mukana. Tämmöistä porukkaa siellä oli. Ja sitten tämä, erityisesti tämä Cornelius, niin kerrotaan, että hän oli sotilas ja hän oli hyvin hurskas mies. Cornelius ei ollut juutalainen. Hän ei ollut siis sellainen niin sanottu käännynnäinen, eli hän ei ollut ryhtynyt virallisesti juutalaiseksi, eli käynyt tarvittavia kouluja ja ottanut ympärileikkausta niin, että hänet todettaisiin, että hänestä on nyt tullut juutalainen. Tämähän oli mahdollista, semmoinen proselyytti. Joskus heitä saatettiin myös kastaa tämmöisessä tilanteessa. Vaan puhuttiin, että hän oli Jumalaa pelkäävä, ja sillä tarkoitettiin sitä, että hän uskoi juutalaisten Jumalaan, palveli häntä, rukoili, saattoi viettää hyvin säännölliset rukoushetketkin. Nytkin kerrotaan, että nämä tapahtumat alkoi Corneliuksen rukoushetken aikana, joka oli sama hetki, kun Jerusalemin temppelissä uhrattiin iltauhria, jota pidettiin yleisesti semmoisena kaikkein yleisimpänä rukoushetkenä, 9. tunti.
päivän 9. hetki, eli olisiko se silloin iltapäivällä noin 3 vai 6 aikaa, jossain siellä, vähän niin kuin työpäivän päätteeksi. Ja enkeli, joka ilmestyi tässä Korneliukselle, niin hän puhuu tästä tämän 100 päällikön hurskaudesta, siitä kuinka almut ja rukoukset ovat uhrina nousseet Jumalan eteen. Ja niinpä Kornelius sitten alkaa toimia, mitä siinä käsketään, niin siinäkin vaiheessa kerrotaan, että hän pyysi pari palvelijaansa ja yhden hurskaan sotilaan. Eli se, mitä me tässä nyt otin, niin kuin otsikkokin, hurskaita sotilaita halusin ottaa esille, on se, että kristittyjen parissa on yksi semmoinen hyvinkin ehkä aina ajankohtainen asia, että miten ihmiset suhtautuu asepalvelukseen. Kyllä mä muistan itsekin, kun oma varusmiespalvelus lähestyi, niin hyvin vahvasti oli niin kuin mielellä ja mielen päällä se, että miten mä kristittynä voin suhtautua siihen, että jos minä lähden asevoimien palvelukseen, eikö se ole jotakin sellaista, mikä nyt ei suoranaisesti kristitylle kuulu, eikö sen pitäisi olla semmoinen toisen posken kääntämisen mentaliteetti enemmänkin. Tähän aiheeseen tästä aiheesta voisi helposti pitää yhden ainoan raamattuluennon, mutta tiivistän sen nyt, kun on muuhun asioihin on tarkoitus keskittyä, niin tiivistän sen siihen, että Raamatussa ei anneta koskaan negatiivista kuvaa tästä tämmöistä asepalveluksesta itsessään. Siellä on jopa niin hurjia kohtia, kun sanotaan, että Jumala itse aiheutti semmoisen tilanteen, että joku valtio hyökkäsi tai joku toinen kansa hyökkäsi Israeliin, koska hän opettaakseen käymään sotaa ne sukupolvet, jotka eivät sotaa olleet vielä nähneet. Ja se on aika kova sana. Hyvin niin kuin raju tuntuu. Mutta kun siitä lähdetään, että tämä elämä on synti-illallinen, että ihmisten elämää ja tämä ei ole paratiisi. Ja myöskin asevoimat on semmoinen asia, että se itsessään ei ole oikea tai väärä. Ilman muuta olisi upeaa, että meillä olisi semmoinen maailma, missä ei tarvittaisi koskaan sotavoimia. Mutta me tiedetään, että jos ei ole niin sanottuja semmoisia hyviä sotavoimia, tai jos ei ole niin sanotusti hyviä poliiseja, niin sitten pahat poliisit ja pahat sotavoimat ottaa vallan. Me tiedetään, että on hirveästi diktaattoreja, tai ylipäätään ihmisiä, jotka ottavat vallan, jos siihen on mahdollisuus. Ja sen vuoksi Raamatussa esimerkiksi Johannes Kastaja, kun hänen luokseen tuli erilaisia ihmisryhmiä, hän antaa ohjeita näille ihmisryhmille. Ja Johannes antoi esimerkiksi sotilaille seuraavan ohjeen. Entä mitä meidän tulee tehdä? Hän sanoi heille, älkää ryöstäkö, älkääkä kiristäkö keneltäkään, vaan tyytykää palkkaanne. Hän ei sanonut, että lopettakaa se sotilaana oleminen, jos haluatte olla kunnon ihmisiä. Hän sanoi, että olkaa kunnon sotilaita. Älkää käyttäkö sitä voimaa väärin, mikä teillä on. Mä opin sen esimerkiksi rauhanturvahommissa Tsadissa, että maastopukuinen mies ei välttämättä ole turvallinen kaveri. Paikallispoliisit, paikallisarmeijat, erilaiset sotajoukot siellä, niillä oli voimaa. Ja ne saattoi käyttää sitä, miten sattuu. Ja vaikka me oltiin siellä rauhanturvaajia, ja siellä tiedettiin, että me ollaan tultu pitämään järjestystä yllä, niin välttämättä se ei kaikki pääse siitä vanhasta mielikuvasta eroon. Ne voi ajatella, että okei, toi on täällä. Toi on se kaveri, jolla on eniten voimaa. Sillä on raskaimmat aseet. Ja se ei välttämättä käytä sitä hyvään. Vaikka meidän tehtävä oli käyttää sitä nimenomaan hyvää. Olla pelotteena, ettei paha saisi valtaa. Ja samalla tavalla Johannes antoi ohjeet, tyytykää palkkana, älkää tehkö vääryyttä, kun teillä on sitä voimaa. Ja tässä on se toinen niistä 400 päälliköstä, josta aivan erityisesti siitä hurskaudesta puhutaan. Jeesus lähti heidän mukaansa, mutta kun hän jo oli lähellä taloa, 100 päällikkö lähetti ystäviään tuomaan hänelle sanaa. Herra, älä vaivaa itseäsi. Minä en ole sen arvoinen, että tulisit kattoni alle.
Jeesus hämmästyi näistä sanoista. Hän kääntyi perässään tulevan ihmisjoukon puoleen ja sanoi, kuulkaa mitä sanon. Tällaista uskoa en ole tavannut edes Israelin kansan keskuudessa. Tuosta välistä leikkasin pois, että sopii tekstit. On siellä tämä sadanpäällikkö sanoi, että minä tiedän, että sulla on se voima. Että kun sinä sanot, niin tapahtuu. Eli sano vaan sanaa, niin minun palvelija paranee. Ei sun tarvitse tulla tänne minun halva ihmisen taloon. Ja Jeesus kertoi, että juutalaisetkaan osaa näin suurta uskoa. Hän ei ole juutalaistenkaan keskuudessa tavannut näin suurta uskoa. No niin, mutta tässä oli vaan, nyt on hurskas sotilas, joka on meillä tässä. Tekisi mielessä sanoa, että päähenkilönä, mutta itse asiassa kyllä tietyllä tavalla Pietari on tämän kertomuksen päähenkilö. Seuraavana päivänä, kun miehet olivat matkalla ja jo lähestyivät kaupunkia, Pietari nousi 6. tunnin vaiheilla katolle rukoilemaan. Hänen tuli nälkä ja hän halusi ruokaa, mutta sillä aikaa kun ateriaa valmistettiin, hän joutui hurmoksiin. Hän näki taivaan avoinna ja taivaasta tuli alas ikään kuin suuri purjekangas, joka laskettiin maahan 4 kulmastaan kannateltuna. Siinä oli kaikenlaisia maan eläimiä, nelijalkaisia ja mateljoita sekä taivaan lintuja. Samassa hän kuuli äänen, nouse, Pietari, teurasta ja syö. Mutta hän vastasi, ei herra, en ole koskaan syönyt mitään epäpuhdasta tai kiellettyä. Silloin ääni puhui uudelleen, minkä Jumala on puhdistanut, sitä älä sinä sano epäpuhtaaksi. Tämä tapahtui 3. Heti sen jälkeen kangas nostettiin taivaaseen. Pietari näki hyvin mielenkiintoisen näyn. Hän tuli liinavaate purjekangas taivaasta ja siinä oli monenlaisia eläimiä. Ilmeisesti sellaisia eläimiä, joita juutalaiset saivat syödä, mutta sen lisäksi ihan muutenkin. Kaikenlaisia maan eläimiä. Ja sitten kun siellä oli mainittu erikseen matelijat, niin tilanne oli se, että se oli ihan varmaa, että siellä oli semmoisia eläimiä, joita juutalaiset eivät saaneet syödä. Se oli kielletty, että sillä tuli kultillisesti epäpuhtaaksi. Ja sen lisäksi se näky on saattanut olla sellainen, että se ei ole pelkästään ikään kuin kultillista epäpuhtautta, vaan se, että jos siinä on ollut ihan kaikenlaisia eläimiä, niin on saattanut tulla vähän sellainen ällöttäväkin olo, että ihan oikeasti tommosiako pitäisi syödä. Ja tämä on hirveän tärkeä asia ollut. Siis tämä on yksi semmoisia selkeimpiä juttuja, mikä on erottanut juutalaiset muista kansoista. Ja se on ollut yksi juutalaisuuden hyvin tärkeä selkäranka. Se on itse asiassa vieläkin näkyy sillä tavoin, että vaikka Israelissa käy ihan hirvittävän paljon turisteja, ja turistit otetaan innolla vastaan, kun siitä saa hyvän elannon, niin siitä huolimatta juutalaisuus pitää edelleen huolen siitä, että on juutalaiset ja on muut. Eli nämä kansat eivät sekoitu keskenään. Ja se on ollut aikanaan hyvin tärkeäkin asia. Raamatun historiassa on paljon sellaisia tilanteita, jossa ikään kuin juutalainen kansa on yritetty hävittää, ja myös sen jälkeenkin. Ihan meidän lähihistoriastakin tiedetään. Ja se olisi Raamatun kannalta, tai Raamatun juonen kannalta, se olisi kohtalokasta, koska Raamatun juoni pitää sisällään sen ajatuksen, että nimenomaan juutalainen kansa on saanut lupauksen Messiasta, ja juutalaiseen kansaan täytyy syntyä maailman pelastaja. Ja siksi on ollut hyvin tärkeää, että juutalainen kansa on pysynyt omanaan. Siksi hänen samarialaiset olivat niin halveksittuja, kun se oli sekoittunut kansa. Pohjoinen Israel sekoittui niin, että se ei ollut enää puhdasta juutalaisuutta, vaan sinne oli tuotu pakkosiirtolaisuudesta tai pakkosiirtolaisuuteen muita kansoja, ja osa sieltä juutalaisista vietiin muulle pakkosiirtolaisuuteen. Sen jälkeen ei voitu enää sanoa, että se oli semmoinen puhdas juutalainen kansa, joka kantoi näitä vanhan testamentin lupauksia. Ja ruokailusäädökset oli yksi hyvin selkeä tämmöinen asia. Esimerkiksi arkeologiassa voidaan selkeästi sanoa, että jos löydetään joku hyvin alttarilta muistuttava paikka, niin me tiedetään, onko se juutalaisuuteen liittynyt vai pakanakansoihin. Esimerkiksi jo siitä, että onko siellä uhrattu sikoja. Esimerkiksi yksi Raamatussa kerrottu alttari, niin sen paikka on semmoinen, mikä Raamattu sitä kuvaa, ja se on sieltä löydetty. Ja oliko se Ebalin ja Garissimin vuodelta, kun tultiin ja luettiin nämä siunaukset ja kiroukset erämaavaelluksen jälkeen, niin sinne rakennettiin alttari. Ja se on löytynyt niiltä tietämiltä, mihin tämä Raamattu viittaa, niin on löytynyt alttari, jonka ympäristössä ei ole sianluita, joita taas uhrattiin hyvin usein epäjumalille. Ja silloin
arkeologit päättelevät, että tämä on hyvin suurella todennäköisyydellä juutalainen alttari, koska tiedetään, että siellä on ne tietyt eläimet, joita saatiin syödä, ja sitten on joitakin, mitä muut kansat söivät paljon, mutta juutalaiset eivät. Ja siitä näitä eroja osattiin sanoa. Mutta nyt ollaan tulossa uuteen aikaan. Enää juutalaisen kansan ei tarvinnut kantaa lupausta Messiasta, koska Jeesus oli jo tullut. Ja se alkoi näkyä siinä, että Jeesus sanoi jotain semmoisia asioita, jotka tekivät vanhaksi, tai mä en halua sanoa, että kumota. Kaikki, mikä Raamatussa on, niin se on oikeaa Jumalan sanaa. Mutta jotkut asiat jäivät vanhaksi, ja erityisesti temppelipalvelukseen liittyvät asiat. Ei tarvinnut enää uhrata, kun uhrattiin se lopullinen, täydellinen uhri, johon kaikki vanhan testamentin uhrit oli viitanneet. Ja samalla tavalla enää ei tarvinnut erottautua omaksi kansaksi, esimerkiksi ruokailusäädösten perusteella. Ja tämä on aika raju sana, mikä juutalaisen korvaan hyvin raju sana, mikä Jeesus sanoi. Hän sanoi heille, oletteko tekin noin ymmärtämättömiä? Ettekö käsitä, ettei mikään ulkoapäin ihmiseen tuleva voi saastuttaa häntä? Eihän se mene hänen sydämeensä, vatsaan se menee ja sieltä se sitten ulostuu. Näin Jeesus teki selväksi, että kaikki ruoka on puhdasta. Eri evankeliumissa löytyy tämä sama, mutta on hyvin mielenkiintoinen yksityiskohta, että vain Markuksen evankeliumissa on tämä tarkennus. Näin Jeesus teki selväksi, että kaikki ruoka on puhdasta. Vanhan perimätiedon mukaan Markus oli Pietarin saarnamatkoilla Pietarin tulkki. Ja siksi Pietarilla on ehkä tämän näkynsä vuoksi aivan erityinen korostus ja painotus, että hän muistaa sanoa, että tämmöisen asian Jeesus on sanonut, että kaikki ruoka on puhdasta. Hän itse oli sen jotenkin hyvin vahvasti joutunut tämän näyn ja tästä seuranneiden asioiden vuoksi kokemaan. Ja tämä näky alkoi pehmittää Pietaria, että hän ymmärtäisi, että mitä kaikkea siellä Raamatussa oikein on sanottukaan. Pietari oli juutalainen ja hyvin tiukasti kiinni juutalaisissa säädöksissä. Sanottiin, että Pietari nouse teurasta ja syö. Ei, ikinä en ole syönyt mitään epäpuhdasta. Ja nyt alkoi semmoinen työ Pietarin sydämessä, joka sai hänet paremmin ymmärtämään semmoisia asioita, joita jo Jeesus oli sanonut, mutta ne ei ollut vielä mennyt oikein jakeluun. Esimerkiksi apostolien teoissa. Mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teihin, ja te olette minun todistajani Jerusalemissa, koko Juudeassa ja Samariassa ja maan ääriin saakka. Tätä jaetta me ollaan jo moneen kertaan kuunneltu ja luettu täällä, kun tämä on tämmöinen apostolien teko ikään kuin avainjae. Ja täällä sanotaan, että niin Samariassa kuin maan ääriin saakka julistetaan. Mutta silti oltiin vielä pysytty juutalaisten kesken, kun ei niitä 1200-300 vuoden takaisia tai niin pitkällä olevia sääntöjä noin vaan vaihdeta. Kun Pietari vielä ihmetteli, mitä hänen näkynsä oikein tarkoitti, Korneliuksen lähettämät miehet ilmaantuivat portille. He olivat kyselemällä löytäneet Simonin talon ja tiedustelivat nyt kuuluvalla äänellä, oliko talossa vieraana Simon toiselta nimeltä Pietari. Pietarin yhä pohtiessa näkyään henki sanoi hänelle, 3 miestä kysyy sinua, mene alas ja lähde epäröimättä heidän mukaansa. Minä olen lähettänyt heidät. Pietari meni alas miesten luo ja sanoi, minä olen se, jota etsitte, mikä on asianne. Miehet vastasivat, pyhä enkeli on ilmestynyt sadanpäällikkö Korneliukselle, joka on hurskas ja Jumalaa pelkäävä mies ja hyvässä maineessa kaikkien juutalaisten keskuudessa. Enkeli käski hänen kutsua sinut kotiinsa ja kuunnella, mitä sinulla on sanottavana. Silloin Pietari pyysi miehet sisään vieraikseen. Kun oli se yli päivän matka ja sinne oli jo miehet matkaa taittaneet, niin ei siitä saman tien pakattu kamoja ja lähdetä takaisinpäin, vaan sitten ruvettiin yöpymään. Ja muutama sana näyistä, ilmestyksistä ja unista, ja tässä nyt semmoisia vilahtelee. Yksi näkee enkelin, toinen näkyy näyn ja henki puhuu ja niin edelleen. Näitä asioita on hirveän vaikea luokitella, ja nyt mä sanon vaan semmoisia karkeita mielikuvia tai nyrkkisääntöjä, jolla tavoin minä asian olen ymmärtänyt. Liian varmat lukitsemiset, liian varmasti lukitut vastaukset ei toimi tässä hommassa.
kohta tuohon isken Raamatun kohtia viereen, joka näyttää juuri sen, että on monitulkintaista. Eli jos puhutaan ilmestyksistä, niin voitaisiin keskimäärin sanoa niin, että ilmestys on sitä, että tähän elämän todellisuuteen ilmestyy jotain yliluonnollista. Ja kaikkein tavanomaisinta ilmeisesti on juuri se, että ihmiset ovat kokeneet nähneensä enkeleitä. Ihmiset kertoo siitä, että jossain vaikka autolla ajaessa ikään kuin joku enkeli olisi tullut eteen ja hän joutui jarruttamaan ja hidastamaan ja sitten yhtäkkiä mutkan takanakin on joku vaaratilanne, johon hän olisi pahki ajanut. Tai jotain tämän tyyppisiä asioita, missä tapahtuu, että ikään kuin ollaan valveilla ja tuntuu, että kaikki asiat on täysin selviä, mutta sitten yhtäkkiä ilmestyy jotain erityistä tähän. Ja tämmöisestä voitaisiin sanoa, että se on ilmestys. Näky taas on sitä, että se on vähän semmoinen, että niin kuin näkisi unta valveilla ollessaan. Ikään kuin elokuva, joka jollain tavalla tähän todellisuuteen tulee. Mä joudun tässä nojaamaan muiden ihmisten kokemuksiin ja kertomuksiin. Itselläni ei ole ensimmäistäkään mitään vastaavaa yliluonnollista näkyä, unta, ilmestystä. Että en pysty niistä niin tarkkaan omaa kokemusta sanomaan. Mutta että ainakin yksi ystäväni on kuvannut välillä niin hyvin tarkastikin, minkälaista se on. Että olen kuullut muun muassa sellaisista näyistä, että niin kun ihminen näkee jonkun, yhtäkkiä vaan elokuva lähtee tässä pyörimään niin, että tämä ystävä ihmetteli, että kun se vaan jatkuu ja jatkuu. Se kesti pari tuntia, hän käy välillä vessassa ja miettii, että eikä tämä nyt lopu ollenkaan. Että onko hän nyt tulossa ihan hulluksi ja niin poispäin. Mutta se tapahtuu tässä silmissä. Ja hän toteaa, että kyllähän ne näkee ihan oikeasti jotain asiaa, mutta kukaan muu ei tule tätä näkemään. Ja, niin, tämmöiset asiat on näkyjä. Ja sitten kun Raamatussa kerrotaan näyistä, joku Raamatun henkilö on nähnyt tämmöisen näyn ja hän kirjoittaa siitä, niin silloin me voidaan ajatella, että kun hän kertoo siitä, hän piirtää ikään kuin sanoilla kuvan. Ja kun me katsellaan sitä kuvaa, niin se saarnaa meille. Nyt meille on esimerkiksi piirretty meidän silmiin kuva sille, että siinä on sanottu, että taivaasta laskeutui purjekangas. Siinä oli kaikenlaisia maan eläimiä, nelijalkaisia materioita ja lintuja. Ja sen jälkeen jokainen tästä näkee tämän mielessään eri tavalla. Merkitystä ei olekaan sillä, että sinun pitäisi nähdä se täysin samalla tavalla, vaan merkitystä on sillä, että Pietari näki jotain niin, että koska näky oli Jumalan antama, niin jollain tavalla Jumala piti huolen, että Pietari kiinnitti huomiota oikeisiin asioihin. Ei hän ruvennut kuvailemaan, että minkään värinen se purjekangas oli ja kuinka monta eläintä. Hän näki jotain oleellista ja hän kuvasi jotain oleellista ja näin meille jää se kuva siitä, että okei, meillä on edessä kaikenlaista ja sanotaan, että teurasta ja syö. Jotain tällaista Pietari näki ja sellaisena mielikuvana me sitten nähdään ja tarina jatkuu tämän mukaisesti, mitä siellä sitten tapahtuukin seuraavaksi. Ja näyt on sellaisia, että kun ihmiset näkee näkyjä, niin se saattaa siinä hetkessä saarnata heille jotain. Hyvin usein näyt on semmoisia, että ne siinä hetkessä puhuttelee jollain tavalla. Mutta se ei tarkoita sitä, että se näkyy tarkoittaa, sillä on joku semmoinen ajaton, kuolematon viesti aina. Se näkyy ruveta puhumaan jossain toisessa tilanteessa hyvin toisella tavalla. Huomaa, että hetkinen, silloin minä ajattelin näin, mutta nyt minusta tuntuu, että sen varsinainen merkitys onkin tässä. Tai sitten vielä kun aikaa kun sitten odotan, ei kun nythän se varsinainen merkitys onkin. Mä en tiedä, kuinka moni tästä on käynyt Lapissa, mutta onko teille tuttu semmoinen käsite kuin valehuippu? Esimerkiksi Kätkätunturi taitaa olla erityisen kuuluisa, että siinä on monta valehuippua. Ja se tarkoittaa sitä, että kun lähdet kiipeämään sille tunturille, niin se näyttää, että tossahan se huippu on. Mutta se tunturi on sen muotoinen, että kun sinä pääset siihen huippuun, niin sä huomaat, että ei kun tuossahan se huippu onkin. Jatkat, pääset siihen, ei kun tuollahan se huippu onkin. Ja tietyllä tavalla näyt on tällaisia, että ne puhuu sinulle siinä hetkessä, siinä elämän tilanteessa, jos sinä näet, että tostahan se puhuu. Sitten sä pääset sinne, ei kun tuostahan se puhuu, ja niin edelleen. Eli näky on esimerkiksi Raamatun sanaan verrattuna sillä tavoin hyvin eri asia, että sen saarna on suhteellinen ja tilanteeseen liittyvä. Raamatun sana on ajatonta. Ja siksi näillä on hyvin erilainen merkitys.
Tämä on sitä, mitä mä oon edellisellä raamattuloina muun muassa sanonut siitä, että kristityn elämässä on ihan eri asia, kun purjehditaan kirkkolaivalla, että mikä on kompassisuunta ja mikä on tuulen suunta. Ja näky on esimerkiksi, se saattaa hetkessä, niin siinä hetkessä puhaltaa johonkin suuntaan. Se ei tarkoita, että se on sinun elämäsi suunta. Vaan se huomaat, että siinä hetkessä puhaltaa ja se saa sinut ajattelemaan, katsomaan, näkemään jostain tietystä näkökulmasta. Mutta se ei sano, että sinun pitää ehdottomasti näin toimia. Pietarikin jäi tuonne talon katolle miettimään, että no mitähän tämä nyt sitten merkitsee. Ei hän ensimmäiseksi ruvennut haalimaan, että mistä me löydän lihakaupan, että mistä saa kaikkia näitä eläimiä, että nyt oli tehtävä näitä kaikkia syödä. Hän jäi miettimään, että mitä tämä tarkoittaa. Ja vastaus tuli hyvin pian. Sitten puhutaan unista. Unet on semmoisia, joku on semmoinen, varsinkin herkkäuniset ihmiset, niin ne on semmoiset, että ne näkee hyvin paljon unia. Minä nukun kuin tukki ja minä tosi harvoin muistan nähneeni mitään unia. Ja jos minulle tulee joku ihminen sanomaan, että mä näin tämmöisen unen, että tämä jollain tavalla jäi minua aivan erityisesti vaivaamaan, niin se, minkälainen kokemus minulla tähän mennessä on, niin minä yleensä siinä vaiheessa totean, että uni, jos se tuntuu, että se on aivan erityisen merkityksellinen uni, tai että jos on semmoinen unen näkijällä on semmoinen olo, että tämä on jollain tavalla Jumalan vaikuttama asia, niin silloin mä totean, että se on silloin rukousaihe. Rukoile sen asian puolesta. Se ei ole ennustus tai joku merkki. Se on semmoinen asia, että rukoile sen puolesta. Ja nämä on semmoiset hyvät nyrkkisäännöt, mutta nyt esimerkki on siitä, että miksi näitä ei voi heti niin kuin pistää niin samaan muottiin. Otin 3 eri enkeli-ilmestystä, jotka kaikki tapahtuu eri tavalla. Meille hyvin tuttu, kun Gabriel ilmoitti Jeesuksen syntymän Marialle, niin sanotaan, että Jumala lähetti enkelin Gabrielin Nasaretin kaupunkiin Galilean neitsyön luo, jonka nimi oli Maria. Enkeli tuli sisään hänen luokseen. Eli tämä on tämmöinen hyvin tämmöinen ilmestystyyppinen. Tuossa joku herää jo semmoinen kysymys, että ihan oikeasti koputtaako se oveen ja sitten astuu sisään, että eikä mikään semmoinen henkiolento, vaan että kun Raamatussa puhutaan monesti enkeleistä, niin ne on niin kuin tajuttu enkeleiksi vasta jotenkin jälkikäteen. Eli Jumalan enkelit ei ole niitä mitään valkosiipisiä kavereita välttämättä, vaan he näyttää ihan tavallisilta ihmisiltä saattaa. Että vasta myöhemmin ihmetelty, mitä ovat. No, tässä on hyvin semmoinen ilmestys. Sitten tästä Korneliuksesta sanotaan, hän näki näyssä Jumalan enkelin. Ja sitten taas kun puhutaan taas Jeesuksen syntymään liittyvistä tarinoista, niin Joosef ei nähnyt näyssä eikä ilmestyksessä, vaan kun Joosef ajatteli tätä, hänelle ilmestyi yöllä unessa Herran enkeli. Tavallaan enkelikin puhutteli, lähetettiin puhuttelemaan hyvin eri tavalla näkyjen, unien ja ilmestysten kautta. Joten siksi me ei voida lukita näitä vastauksia. Mutta mä ajattelen, että tämä on silti nämä tämmöiset ilmestyksen näyn ja unen määritelmät. On ihan semmoinen hyvä nyrkkisääntö, mistä me jotenkin päästään kärryille, että mitä nämä nyt oikein on ja millä tavoin Jumala on ihmisiä puhutellut. Ja tämä sai aikaiseksi sen, että Pietari ryhtyi toimimaan. Eli tähän mennessä Jumala oli pistänyt aika kovasti paukkuja yhteen ainoaan historian tapahtumaan. Hän oli lähettänyt enkelin Korneliuksen luo, hän oli lähettänyt näyn Pietarille ja sen jälkeen hän puhui Pietarille hengessä niin, että nyt ovella on kohta ihmisiä ja tottele mitä he sanoo tai mene heidän mukaansa. Seuraavana päivänä Pietari lähti matkaan miesten kanssa ja muutamat Joppessa asuvat veljet tulivat hänen mukaansa. Sitä seuraavana päivänä hän tuli Kesareaan. Kornelius oli kutsunut koolle sukulaisensa ja lähimmät ystävänsä ja odotti tulijoita. Kun Pietari oli astumassa sisään, Kornelius tuli häntä vastaan ja kumartui hänen edessään maahan saakka. Mutta Pietari sanoi, nouse, minä olen vain ihminen niin kuin sinäkin, ja auttoi hänet ylös. Sitten hän Korneliuksen kanssa keskustellen meni sisään ja tapasi siellä suuren joukon ihmisiä. Hän sanoi heille, niin kuin tiedätte, juutalaisen ei ole sallittua seurustella toiseen kansaan kuuluvien kanssa, eikä mennä heidän luokseen. Jumala on kuitenkin osoittanut minulle, ettei ketään ihmistä saa pitää epäpuhtaana tai saastaisena. Siksi lähdin vastustelematta, kun minua tultiin hakemaan. Nyt tahtoisin tietää, miksi te pyysitte minua tulemaan.
Olikin pistänyt, mä rupesin jo puhumaan. Mennään tuohon edelliseen, luen sitten, tästä en ole erikseen missään diassa sanonut, niin tämä on vaan minusta huvittava. Yksi Raamatun selitteestä, se on Normannon Jukka, joka totesi tästä vaan hyvin yksi kanta, että niin Pietari ei puhujana ollut tässä tapauksessa ainakaan mikään semmoinen tunnelman nostattaja, kun tulee toisen kotiin vieraaksi, niin kuin tiedätte, niin mehän pidetään teitä saastasina, mutta tulinpa nyt kuitenkin. Niin ei, se ei ole semmoinen amerikkalaistyylinen hehkutus, että onpa täällä kaikkea hienoa. Muistan jossain, oli yksi jenkkipuhuja joskus Turussa maatankossa festara, niin se tuli ensimmäiseksi kehu kaikki Hesburgerin hampurilaiset siellä, että kyllä en ole Amerikassa näin hyviä koskaan syönyt. Ja se ottaa heti yleisöstä niin kuin hyvän tatsin sillä tavoin. Tämä Pietari on, no niin, te olette niin kuin saastasia meidän mielestä, mutta tulin nyt kuitenkin. Tässä asiassa voisi olla semmoinen parempikin hengennostattaja. Mutta mehän ei oikeasti tiedetä, että mitä kaikkea siinä on puhuttu, mutta tähän on kerätty ne, mitkä ovat oleellisia asioita ja mikä on se viesti. Sitten Kornelius vastaa. Kornelius vastasi, 3 päivää sitten olin tähän aikaan 9. tunnilla täällä kotonani rukoilemassa. Silloin seisoi yhtäkkiä edessäni mies, jolla oli hohtavan valkeat vaatteet. Ja hän sanoi, Kornelius, Jumala on kuullut rukouksesi ja muistanut almusi. Lähetä sana Joppeen ja kutsu luoksesi Simon, jota sanotaan myös Pietariksi. Hän asuu nahkuri Simonin talossa meren rannalla. Niinpä lähetin heti noutamaan sinua ja teit hyvin kun tulit. Nyt olemme kaikki täällä Jumalan edessä kuullaksemme, mitä Herra on sinun käskenyt puhua. Raamatussa enkelit eivät ole ilosanoman julistajia. Oikeastaan ehkä ainoa poikkeus taitaa olla se, että jouluevankeliumissa enkeli kertoo, että ilmoitan teille ilosanoma ja sitten osoittaa, että menkääs tonne ja tonne. Mutta muuten enkelit on lähetetty Raamatun kertomuksissa tuomaan viestiä. Mutta evankeliumin ilosanoman julistaminen on ollut aina ihmisten tehtävä. Tässäkin niin kuin, tähän asetelma on hyvin mielenkiintoinen. Enkeli ilmestyy hurskaalle Korneliukselle kesken tämän rukouksen ja enkelin sanoma, että Jumalalla on sulle asiaa, käy Pietari tänne. Ja enkelit jotenkin niin kuin alleviivataan. Ne puhutaan tosi paljon enkeleistä Raamatussa. 66 Raamatun kirjassa, 66 Raamatun kirjasta 60 mainitaan enkelit. Ja ne ovat sanansaattajia, joilla on tehtäviä erilaisia, mutta ilosanoman julistaminen on jätetty ihmisten tehtäväksi. Ja tietyllä tavalla se johtuu siitä, tai yksi hyvä selitys on sille se, että vain syntinen ihminen voi kertoa ilosanomaa syntien anteeksi antajasta. Muuten se on vähän falskia. Jos itse ei ole saanut jotain asiaa maistaa, niin kuinka sinä voit sitä kehua? Mä aina tässä käytän tätä kahvivertausta, että mitä hyötyä jos mä kehuu jotain hirveän hyvää kahvia, että mulla on kaapissa semmoista, että se on varmaan tosi hyvää ja mulle on kehuttu. En ole itsekään maistanut, mutta suosittelin sullekin, se on kyllä hyvä juttu. Se on tosi hyvä, itse se kaveri sano. En ole maistanut itse, kaveri sano. Se kuulostaisi tosi oudolta. Mutta sitten kun mä maistan itse, että sitä voin kertoa, että tämä on huippuhyvä ja vielä parempi, että annan sen toiselle nenää eteen kupi, maistaisi tosta. Ja samalla tavalla se, että syntinen ihminen kertoo ilosanomaa. Ja silloin se on aitoa. Raamatussa yksi sellainen suurin ilosanoma on se, että evankeliumin julistajat on kaikki järjestää epäonnistuneita kavereita. Ja heidät juuri otetaan sitten evankeliumin julistajiksi. Enkelit, ei käsinen puolen ihmisetkään, no, kumpiakaan ei palvota. Tässä tapauksessa Kornelius oli heittäytymässä Pietarin jalkoihin, mutta niin Pietari teki hyvin poikkeuksellinen teon sen lisäksi, että hän oli uskaltautunut menemään saastaisen pakanan kotiin, niin hän vielä kosketti sitä. Nosti ylös, että ei, minua et kumarra. Mä oon ihminen niin kuin sinäkin. Ja enkeleiden palvomista ylipäätään on sanottu, että siihen ei saa mennä. Enkelit eivät ole palvomisen kohteita. Teidän voittajan palkintoanne ei saa riistää teiltä kukaan, joka nöyryyttää itseään kieltäymyksin, vajoaa näkyihinsä ja palvoo enkeleitä. Sellaisen ihmisen tekevät hänen omat tyhjät ajatuksensa ylpeäksi. Enkelit on palvelijoita.
Tosin heillä on voimaa ja valtaa enemmän kuin ihmisillä, että huomattavasti heillä on kapasiteettia tehdä asioita enemmän kuin ihmisellä, mutta he ovat palvelijoita. Täällä on Raamatussa muutamia hyvin vahvoja mystisiä sanoja. Ettekö tiedä, että me tulemme tuomitsemaan enkeleitäkin? Kuinka emme sitten voisi ratkaista tämän elämän asioita? Ja sitten sanotaan näin. Nuo itseään täynnä olevat röyhkimykset eivät kaihda herjaamasta henkivaltojakaan, vaikka edes enkelit, joilla on enemmän voimaa ja valtaa, eivät Herran edessä niitä herjaa ja tuomitse. Eli annetaan kuva siitä, että kuinka ihmiset ovat jotenkin arvoasteikossa ylempänä, vaikkakin enkelit ovat huomattavasti vahvempia ja voimakkaampia olentoja. Tietyllä tavalla siinä toteutuu tämmöinen Raamatun sääntö. Joka teidän joukossanne on suurin, se olkoon kuin nuori, ja joka on johtaja, olkoon kuin palvelija. Enkelitkin ovat Jumalan palvelevia henkiä, jotka palvelee myös ihmisiä. Palvelijoista suurinhan on sitten se, jolla on vielä kaikkein eniten voimaa, eli Jeesus, joka palveli jopa niin, että antoi oman henkensä ihmisten puolesta. Enkelit, ilmestykset ja näyt, ne oli vaan semmoinen prosessin käynnistäjä tässä tapauksessa. Merkitystä ei ollut niillä sanansaattajilla eikä menetelmillä, vaan merkitystä oli sillä itse sanomalla. Tässä, niin kuin sanoin jo, että Jumala käytti tässä ihan järjettömästi paukkuja. Hän antoi tapahtua, lähetti enkeliä, lähetti näkyä, lähetti Pyhän Hengen puhetta ja myöhemmin tulee vielä ihmeellinen Pyhän Hengen vuodattaminenkin. Ja ne kaikki oli semmoisia prosessin käynnistäjiä. Merkitystä oli sillä sanomalla, joka Pietarin täytyi julistaa. Tässä oli vielä tämmöisistä enkeleistä. Eivätkö enkelit ole palvelevia henkiä? Heidät lähetetään palvelemaan niitä, jotka saavat osakseen autuuden. Tähän pelastukseen haluavat enkelitkin päästä edes luomaan silmäykseen. Pelastava Jumalan sana ja meille tarkoitettu pelastus on jotain hurjan suurta. Ja enkelit on lähetetty palvelemaan niitä, jotka saavat sen pelastuksen. Ja sitä varten enkelit ilmestyykin monesti niissä pelastushistorian tärkeissä kohdissa. Ja tavallaan tuossa on aika jännä sana, että ikään kuin enkelitkin haikailevat nähdä sen niin arvokkaan asian kuin pelastuksen, koska he ovat semmoisessa tilanteessa, että he eivät sitä pelastusta erikseen tarvitse, niin hekin jää jostain osattomaksi. Onneksi tietysti he jäävät myös synnistä osattomaksi, koska syntiset ihmiset sitä pelastusta tarvitsee, mutta jotain niin valtavan suurta. Tuossa arvotetaan se, että syntisen ihmisen pelastus on jotain niin suurta, että enkelitkin haikailee sen suuruuden perään. Merkitystä oli siis tällä sanalla. Niinpä lähetin heti noutamaan sinua ja teit hyvin kun tulit. Nyt olemme kaikki täällä Jumalan edessä kuullaksemme, mitä Herra on sinun käskenyt puhua. Kornelius oli nähnyt enkelin. Ja se oli vaikuttanut hänessä niin, että hän oli sukulaiset ja lähimmät ystävänsä kutsunut. Ja siellä oli paljon väkeä koolla, että koska enkeli käski hakea sen Pietarin. Ja nyt meidän on tosi tärkeää kuulla, mitä se Pietari julistaa. Ja se oli se koko keskipiste. Ja niin kuin sanoin, että siinä mielessä Pietari on päähenkilö. Ensinnäkin se Pietarin prosessi, jota hän tässä joutui käymään läpi, mutta sen lisäksi se sanoma, jota hän julistaa. Ja hyvin mielenkiintoista on tässä, että niin kuin Pietari ei aluksi halunnut totella sitä näkyä. Hän tajusi, kun sanottiin, että Pietari nouse teurasta ja syö. Ja Pietari sanoi, ei Herra. Hän tajusi, että näky on Herralta ja sillä hän inttää vastaan. Toisaalta siinä on nähtävissä se, että hän on niin vahvasti kiinni siinä perinteessä, mikä on aina ollut. Että juutalaisella on tietyt rajoitukset. Ja toisaalta siinä näkyy myös se, että Pietari ymmärtää, että näyllä on joku merkitys. Se ei automaattisesti tarkoita, että juuri näin on toimittava. Ja esimerkiksi Paavali sanoo galattalaisille, julistipa kuka tahansa teille evankeliumia, joka on vastoin meidän julistamaamme, vaikkapa me itse tai vaikka taivaan enkeli, hän olkoon kidottu. Se, että vaikka sinä näkisit enkelin, joka julistaisi sinulle jotain muuta evankeliumia, mitä Raamattu julistaa, niin se ihmeellinen asia tai enkeli, se ei mene arvoasteikossa Jumalan sanan yläpuolelle. Enkelit, näyt, ilmestykset, unet, jos ne vie meitä johonkin muuhun suuntaan, mihin Jumalan sanan pitää viedä, niin sitten niitä ei pidä seurata ollenkaan.
Ja tätä me on tarkoittanut sillä, että tuuli puhaltaa eri suuntaan. Tuuli voi puhaltaa sivusta, myötää tuuleen tai vastatuuleen, mutta kompassisuunta, Raamattu kertoo, mihin meidän kirkkolaivan pitää mennä. Tuulen suunta vaikuttaa vaan siihen, että millä tavoin me sinne mennään. Ja Pietari rupeaa puhumaan. Pietari rupesi puhumaan. Hän sanoi, nyt minä todella käsitän, ettei Jumala erottele ihmisiä. Hän hyväksyy jokaisen, joka pelkää häntä ja noudattaa hänen tahtoaan. Kuului tämä mihin kansaan tahansa. Hän lähetti Israelin kansalle sanansa, ilmoitti hyvän sanomansa rauhasta, jonka Jeesus Kristus on tuonut. Hän, joka on kaikkien Herra. Te tiedätte, mitä on tapahtunut ensin Galileassa ja sitten kaikkialla Juudeassa, sen jälkeen kun Johannes saarnasi ja kastoi. Te olette kuulleet Jeesuksesta nasaretilaisesta, jonka Jumala voiteli pyhällä hengellä ja voimalla. Hän kulki ympäri maata, teki hyvää ja paransi kaikki, jotka olivat joutuneet paholaisen valtaan, sillä Jumala oli hänen kanssaan. Tämän me voimme vahvistaa todeksi kaiken tämän, minkä hän teki Juudean maassa ja Jerusalemissa. Hänet he ripustivat ristinpuulle ja surmasivat, mutta Jumala herätti hänet 3. päivänä ja antoi hänen ilmestyä. Ei kaikelle kansalle, vaan todistajille, jotka Jumala oli ennalta valinnut meille, jotka söimme ja joimme hänen kanssaan sen jälkeen, kun hän oli noussut kuolleista. Hän käski meidän saarnata kansalle ja todistaa, että juuri hänet Jumala on asettanut elävien ja kuolleiden tuomariksi. Hänestä kaikki profeetat todistavat, että jokainen, joka uskoo häneen, saa hänen nimensä voimasta syntinsä anteeksi. Kornelius tiesi Jeesuksen. Pietari aloitti, te tiedätte, mitä on tapahtunut. Ja sitten kertoo, mitä kaikkea Jeesus teki. Ja tämä on sinällään hyvin vahva saarna koko tässä tämän päivän kertomuksessa. Kornelius oli hurskas mies, niin että enkelikin tuli ja sanoi, että sinun almut ja rukoukset, ne on uhrina noussut Jumala eteen. Ja sitten alkaa prosessi, jonka tarkoitus on kertoa, että kuinka sinä pelastut. Ja jos me oltaisiin Korneliuksen tapainen kristitty tavat, joka päivä rukoilee ja antaa almuja, mutta me todettaisiin, että siinä on hieno, upea, Jumalan meidän mukainen kristitty. Ja kyllähän juuri kristitty olisi hieno, jos näin hän tekisi. Mutta siitä huolimatta se on aika vahva saarna, että ne parhaat hurskaat teotkaan eivät Korneliusta pelastaneet. Mutta Jumala halusi kuulla, kun hän halusi Jumalan puoleen kääntyä. Ja niinpä Jumala valitsi Korneliuksen tähän ensimmäiseksi pakanaksi, joka sai kuulla pelastavan sanoman Jeesuksesta Kristuksesta. Lähetyskäskyhän oli jo annettu. Nyt vaan tarvittiin tätä valtavan suurta prosessia, että voitaisiin ylittää niitä vanhoja raja-aitoja, johon oli totuttu, jotka olivat Jumalan käskemiä. Mutta kun se on hidasta molemmin puolin. Pietarilla se oli todella hidasta, mutta ei se Korneliuksellekaan ollut helppoa. Hän automaattisesti ajatteli, että hän on nyt ulkopuolinen, jos verrataan juutalaisiin. Meillä on Jeesus taivaaseen astuessa jo sanoo lähetyskäsky, jossa on tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni. Siinä ei ollut mitään rajaa, kaikki kansat. Ja se oli jo käsketty, mutta silti se rajan ylittäminen oli edelleen niin vaikeaa. Ja se on sillä tavoin hyvinkin niin kuin hankala varmasti uskoa, jos siinä Kornelius on elänyt siellä juutalaisten keskuudessa vaikka kuinka kauan, niin hän on oppinut sen kaikista niistä asenteista, mitä häntä kohtaan osoitettiin, vaikka häntä pidettiin suuressa arvossa, mutta häntä pidettiin suuressa arvossa pakanana, ei omien joukkoon kuuluvana. Kyllä siinä oppi, että en minä ole arvokas. Pistin tuohon sulkuihin tarinan siitä, kun mä satuin onnistumaan myymään vanhan pyöräni tuossa maanantai-päivänä. Ja se oli vähän semmoinen kivulias toimenpide siinä mielessä, että mä aikanaan sen pyörän ostin. Purin ihan muttereiksi entisessä makuuhuoneessa siinä sängyn kannoin kyllä pois siinä vaiheessa, kun rupesin bensan ja muiden öljyjen kanssa siellä lotraamaan. Se olisi vähän liian huuruista touhua ollut. Purin ihan muttereiksi ja alkoi hiekkapuholluksella ja pulverimaalauksella. Ja joka osa käydään läpi ja pistetään uudelleen kasaan, niin että me käytin lähes eurolleen saman verran rahaa siihen kuntoon laittamiseen kuin siihen ostamiseen. Ei se olisi tarvinnut ihan sellaista, niin mä halusin. Se oli vähän semmoinen urakka, mikä oli kiva tehdä. Ja siitä pyörästä tuli jotenkin hirveän tärkeä. Nyt
kun ei ole auto ollut puoleen vuoteen ja alkaa pikkuhiljaa tulla sellainen ole, että olisi kiva olla sellainen moottoriväline, missä olisi katto, niin sitten rahan tarpeessa menen pois. Ja se tuntuu häijyltä, kun mä en pysty pyytämään siitä niin paljon rahaa, minkä arvoinen se mulle on. Hädin tuskin 3/3 siitä, minkä verran mä olin itse käyttänyt siihen rahaa, koska kenellekään muulle se ei ole niin arvokas. Mutta se oli arvokas mulle, koska mä olin nähnyt niin paljon vaivaa sen eteen. Ja me saatetaan ajatella omasta itsestämme mitä tahansa. Tai toisista mitä tahansa. Mutta Jumalan rakkaus ei voi valikoida, koska hän on nähnyt sinun edestä jo niin paljon vaivaa. Ainakin 2 suurella tavalla. Ensinnäkin hän on luonut sinut. Kaikki mitä sinussa on, Jumala tietää. Niin kuin minä sen moottoripyörin pienintä nippeliä myöten, kun mä otin 200 valokuvaa jo siinä purkamisvaiheessa, että mä osaan laittaa ne takaisin ne paikat oikeisiin paikkoihin oikeat osat. Sain toimimaan, vaikka mikään rasvanäppi olekaan. Se oli semmoinen iso vaivan näkö jo. Sinutkin Jumala on laittanut kasaan juuri sellaiseksi kuin sinä se on luonut. Ja sinut on vielä pelastettu. Sinusta on maksettu valtavan suuri hinta. Ei riittänyt, että sinut on kerran tehty ja käytetty ikään kuin paukut siihen, vaan sen lisäksi pidettiin vielä uhrata Jumalan oma poika sinun vuoksi. Sinä vaan nyt olet niin valtavan arvokas Jumala. Mitä tahansa sinä itsestä ajatteletkaan, sillä on merkitystä. Se on sillä tavoin kivuliasti huomasin, että mitä tahansa ostajat on mieltä, en mä voi pyytää siitä moottoripyörästä 3-kertaista hintaa sillä, kun se on mulle sen arvon. Se oli mentävä sillä hinnalla nyt tässä tapauksessa, kun he halusi, mutta samalla tavalla Jumalalla me ollaan niin arvokkaita, että sitä hintaa me ei voida itse edes ymmärtää eikä arvioida. Kornelius sai kuulla, että hän, joka on esimerkiksi siellä juutalaisten kesken eläen, niin vaikka hän on arvostettu, niin hän ei ole koskaan saman arvoinen kuin juutalainen. Niin ei hänellekään ole helppoa sitä raja-aitaa ylittää, jos ei ollut helppoa Pietarillekaan. Mutta koko tämän Korneliuksen kääntymiskertomuksen ydin on siinä, että kun ei ole eroa. Nyt on se tilanne, että Jeesuksen vuoksi ei ole epäpuhdasta ja puhdasta, ei ole saastaista ja puhdasta. Vaan kaikki on Jumalan puhdistamia, jotka on Kristuksessa. Pietarin vielä puhuessa laskeutui Pyhä Henki kaikkiin, jotka olivat hänen sanojaan kuulemassa. Kaikki Pietarin mukana tulleet juutalaiset uskonveljet ihmettelivät sitä, että Pyhän Hengen lahja vuodatettiin myös pakanoihin. He kuulivat, kuinka nämä puhuivat kielille ja ylistivät Jumalan suuruutta. Silloin Pietari sanoi, kuka voi estää kastamasta vedellä näitä, jotka ovat saaneet Pyhän Hengen niin kuin mekin. Hän käski kastaa heidät Jeesuksen Kristuksen nimeen. He pyysivät sitten häntä jäämään sinne vielä muutamaksi päiväksi. Uskokaste Pyhä Henki on ollut se jatkuvasti toistuva teema, koska se tulee erilaisissa kohdissa. Meillä on helluntain kertomus, jossa Pyhä Henki vuodatettiin opetuslapsiin. Ei kerrota siinä hetkessä opetuslasten kastamisesta, mutta nämä opetuslapset saarnasivat. Pietari saarnasi siitä, että kun muut kuuli, he tunsivat piston sydämessään, niin he sanoivat Pietarille ja muille apostoleille, veljet, mitä meidän pitää tehdä? Pietari vastasi, kääntykää ja ottakaa itse kukin kaste Jeesuksen Kristuksen nimeen, jotta syntine annettaisiin anteeksi, silloin te saatte lahjaksi Pyhän Hengen. Opetuslapset saivat Pyhän Hengen ja sen jälkeen saarnattiin muille kasteesta ja sanottiin, että siihen kuuluu lupaus Pyhästä Hengestä, mutta sen jälkeen ei kerrota mitään erityistä Pyhästä Hengestä. Samariassa kastettiin, mutta sitten ruvettiin ihmettelemään, että kun Pyhästä Hengestä ei kuulu mitään. Henki näitä ei ollut vielä laskenut kehenkään heistä, heidät oli ainoastaan kastettu Herran Jeesuksen nimeen. Pietari ja Johannes panivat kätensä heidän päälleen ja he saivat Pyhän Hengen. Tuli uusi ihmisryhmä, samarialaiset, ja nyt puhuttiin jälleen Pyhän Hengen vuodattamista niin kuin helluntaina. Tämä meni vaan jotenkin eri päin. Ensin kastettiin ja sitten puhuttiin Pyhästä Hengestä. Helluntaina ensin annettiin Pyhä Henki ja sitten puhuttiin kasteesta. Sitten on 2 yksittäisen ihmisen kääntymistä ja niissä ei puhuta mitään Pyhän Hengen erityisestä vuodattamisesta. Etiopialainen hoviherra kastettiin. Hän käski pysäyttää vaunut ja he molemmat, Filippos ja hoviherra, astuivat veteen ja Filippos kastoi hänet. Sen jälkeen ei puhuta mitään erityistä Pyhästä Hengestä. Sama juttu Paavalista. Saul kastettiin ja sitten sen jälkeen luvattiin, että Pyhä Henki kuuluu siihen, mutta siitä ei kuvata mitään sen ihmeempää.
Ananias sanoi, hän lähetti minut, jotta saisit näköösi takaisin ja täyttyisit pyhästä hengestä. Samassa oli kuin suomut olisivat pudonneet Saulin silmistä ja hän näki jälleen. Hän nousi jalkeelle ja hänet kastettiin. Eli näissä on, nämä liittyy toisiinsa niin, että Jumala on tehnyt aina, tämä tuolos on tuolla alimpana, eli niin yksittäisen ihmisten kohdalla ei puhuta mitään erityistä kasten ja pyhän hengen semmoista ilmenemismuodoista. Mutta kun on tehty uusia isoja aluevaltauksia, ensin juutalaiselle pyhä henki, samarialaiselle pyhä henki ja nyt pakanoille pyhä henki, siinä vaiheessa Raamattu puhuu aivan erityistä pyhän hengen ilmenemismuodoissa. Ja tämä oli semmoinen viimeinen niitti, joka oli semmoinen vahva viesti Jumalalta, että nyt ihan oikeasti alkakaa jo uskoa, kun olen tarkoittanut, että tämä evankeliumi kuuluu kaikille kansoille, niin se sitten myös kuuluu. Te ette voi tehdä tätä rajaa. Pietarin sanat on hyvin vahvat, että se ei ollut vielä tässä vaiheessa ihmetellään, mutta kohta kun luetaan tuo teksti, niin siellä käy ilmi, kuinka sitten Pietari tekee yhteenvedon, että tässä vaiheessa ei ole enää vaihtoehtoja. Niin monta asiaa on jo sanottu, että nyt Jumala on ilmoittanut, että ihmisten ei tarvitse muuttua juutalaisiksi, jotta he voivat olla Kristuksen omia. Ja hyvin mielenkiintoinen pieni yksityiskohta on se, että siinä vaiheessa kun Pietari näki, että pakanatkin saivat pyhän hengen, niin hän ei totea, että he sai pyhän hengen, ei tässä mitään vesikastetta enää tarvita. Usko, kaste ja pyhä henki kuuluu yhteen. Ne meni eri järjestyksissä näissä eri rajapyykeissä, mutta kaikissa niissä haluttiin ne jokainen asia mukaan, koska ne kuuluu yhteen Raamatun opetuksen mukaisesti. Mennään vielä vauhdilla tämä viimeinen pätkä. Apostolit ja eri puolella Juudeaa olevat veljet saivat kuulla, että muutkin kuin juutalaiset olivat ottaneet vastaan Jumalan sanan. Kun Pietari sitten tuli Jerusalemiin, ympärileikatut veljet syyttelivät häntä siitä, että hän oli vierailut ympärileikkaamattomien luona ja aterioinut heidän kanssaan. Silloin Pietari kertoi heille alusta alkaen, kuinka kaikki oli tapahtunut. Minä olin Joppen kaupungissa ja rukoilin. Silloin jouduin hurmoksiin ja näin näyn. Taivaasta tuli alas, aivan minun eteeni ikään kuin suuri purjekangas 4 kulmastaan kannateltuna. Kun jäin katsomaan sitä, näin siinä kaikenlaisia maan eläimiä, 4-jalkaisia petoja ja matelioita sekä taivaan lintuja. Ja minä kuulin äänen, joka sanoi, nouse Pietari, teurasta ja syö. Minä vastasin, ei Herra, en ole koskaan pannut suuhuni mitään epäpuhdasta tai kiellettyä. Silloin ääni taas puhui taivaasta, minkä Jumala on puhdistanut, sitä älä sinä sano epäpuhtaaksi. Tämä tapahtui 3. Sitten kaikki temmattiin takaisin taivaaseen. Juuri silloin seisahtui 3 miestä sen talon eteen, jossa me olimme. Heidät oli Kesareasta lähetetty minun luokseni. Henki sanoi minulle, että minun oli epäröimättä lähdettävä hänen mukaansa. Myös nämä 6 veljeä lähtivät kanssani ja niin me menimme sen miehen kotiin. Hän kertoi meille nähneensä talossaan enkelin. Enkeli oli sanonut hänelle, lähetä miehiä Joppeen noutamaan tänne Simon, toiselta nimeltä Pietari. Hän puhuu sinulle ja niiden sanojen voimasta sinä pelastut, sinä ja koko perhekuntasi. Ja kun aloin puhua, laskeutui pyhä henki heihin niin kuin alussa meihin. Silloin muistin, mitä Herra oli sanonut. Johannes kastoi vedellä, mutta teidät kastetaan pyhällä hengellä. Jos siis Jumala silloin, kun heistä tuli Herraan Jeesukseen uskovia, antoi heille samanlaisen lahjan kuin meille, mikä olin minä estämään Jumalaa? Tämän kuultuaan kaikki rauhoittuivat ja ylistivät Jumalaa sanoen, Jumala on siis avannut pakanoillekin tien kääntymykseen ja elämään. Pietaria syytettiin aluksi siitä vierailusta pakanoiden luona. Ei edes ei vielä siitä edes, että hän oli julistanut sanomaa pakanoille ja pitänyt heidät asemaan, että oikein vierailulle ja syönyt heidän kanssaan. Se on liian pitkälle viety käden ojennus jo, sekin tämän juutalaisten mielessä. Ja sen vuoksi tarvittiin näitä kaikkia valtavan suuria juttuja. En lue nyt, ollaan jo niin lähellä ajan täyttymistä tässä, mutta voitte katsoa Galattalaiskirjeen 2. luvusta, kuinka se on tilanne, jossa Pietari, se oli vaikeaa edelleen. Vaikka Pietari oli nähnyt, niin
siitä huolimatta Paavali ja Pietari, kun seikkailivat yhdessä, ne oli kerran samassa kaupungissa Antiokiassa ja siellä Pietari, niin kun sinne tuli muita juutalaisia, niin hän ei enää aterioinut pakanoiden kanssa. Hänen oli vaikeaa kaiken tämän kokemankin jälkeen vielä irtautua niistä juutalaisista säännöistä. Tämä kertoo sitä, kuinka kamalan vaikeaa se on, ja sen vuoksi tarvittiin näin monta vaihetta, jotta juutalaiset pystyivät antamaan sen evankeliumin viedä eteenkin päin. Ja tuosta jo sanoinkin, että koko tämän pointti on se, että Pietari, joka joutui oppimaan tämän rajan ylityksen, ja myös se hurskas sotilas, joka tarvitsi kuulla ilosanoman Jeesuksesta, hurskaus itsessään ei vielä pelastanut häntä, vaan sanoma Jeesuksesta. Tämmöisiä vähän tiiviisti menin tämän lopun, mutta jatketaan Raamattu-luentojen parissa sitten syksyllä. Näillä näkymin 17.8. sitten alkaa luennot ja niistä kyllä sitten ilmoitellaan tarkemmin, että miten tämä tarkalleen ottaen menee. Nyt toivotan erinomaisen hyvää kesää kaikille. Voi jäädä tänne vielä keskustelemaan päivän aiheesta, jos niin haluaa.